saat nimittäin tehdä haastattelu hänestä. Kuulostaa. Missä hän asuu? Ensin turpaa ja sitten sauna. Miten sun manageri, oot sä vielä ollut siihen yhteyksissä? Ei oo totta. Taito! Joo. Tuli tässä pienelle hesaturneelle. Mikä juttu tää? Mikä saa sut palaamaan lavoille näin monen vuoden jälkeen? Tiesitkö muuten, Aku, että maailmassa on 3 kovaa laulajaa? Minä, Reijo Taipale ja Steven Tyler. Mitä vittua sä hait? Vielä kun saatais laulaja paikalle. Niin. Keikalle mä lähden, mut tää on tässä tää levytyssessio. Hey!